Haastattelin tätä Talvivaara-juttuani varten 4 entistä yhtiön työntekijää ja tämä oli tietysti mielenkiintoinen kokemus. Pääsi kuulemaan, minkälaista on ollut olla siellä myrskyn silmässä ja toisaalta sitä, että miten yhtiön työntekijät on kokeneet yhtiötä kohtaan esitetyn kritiikin siellä yhtiön sisällä. Yksi aika mielenkiintoinen haastateltavien esittämä tieto on se, että kun Talvivaaran metallitehdasta käynnistettiin lokakuussa 2008, se oli todellisuudessa eräänlainen kulissikäynnistys tai symbolinen käynnistys. Ja tämän metallitehtaan käynnistyksen jälkeen se viritelmä suurelta osin purettiin pois. Niinpä Talvivaara ei sitten virallisten tietojen mukaan ole tuottanut 2008 vuonna lainkaan nikkeliä. Ja tämä on taas mielenkiintoista sen takia, että Talvivaara oman pörssitiedotteensa mukaan on 2009 helmikuussa toimittanut ensimmäisen erän nikkeliä etelään, sieltä kaivokselta etelään Harjavallan Norilsk-nikkelille. Ja pörssitiedotteen mukaan tämän erän suuruus oli 100 tonnia. Ja kuitenkin Talvivaaran virallisten papereiden mukaan yhtiö on 2009 ensimmäisen neljänneksen aikanakin tuottanut yhteensä vain 26 tonnia nikkeliä. Ja 2008 vuoden aikana sitä ei siis virallisesti ainakaan ole tuotettu ollenkaan. Ja tämän takia eräs tämän jutun haastateltavista kyseenalaistaa sen, että mikä tämä 100 tonnia nikkeliä on ollut. Onko kyse haamunikkelistä vai mistä siinä on kyse. Talvivaaran toimitusjohtaja Pekka Perä tiedetään henkilöksi, joka on todella tiukasti vaalinut mielikuvaa Talvivaarasta menestyvänä yhtiönä, jonka tarinassa ei ole minkäänlaisia töyssyjä. Ja tämän nikkelierän kohtalosta tai olemassaolosta on yritetty Perältä kysyä tätä juttua varten yksityiskohtia, mutta Pekka Perä ei ole vastannut haastattelupyyntöihin.